nauhoitusjuttu. Se on niin lyhyt, ei mitään tarinoita jää silloin nauhalle. Sekopää. Nyt me ajamme Plantakeen katsomaan sieltä jotain kesäyrttejä, mitä Mariana tarvitsee tai haluaa. Minä menen nyt, kun ei muita tule. Ja kamala, miten musta pilvi tuolla on. Ja se yrittää saada valta tästä, mutta ei se onnistu. Kyllä täällä aurinkopaiste tulee ja lämpö. Siitä minä tykkään, kun minä olen nyt kesäloma. Minä ei tykkää mistä sadesäästä silloin. Ottakaa kuva tästä teidän kauniista kukkakimppu Suomen värit. Siinä sininen ja valkoinen. No niin nätti. Niin sopi teidän piirtä hyvin tuo kukkaloista. Nyt me kääntymme tänne vasemmalle. Menemme Alli-Suomen nojaan. Etsimme sen Plantakeenin, josta teillä piti käydä hakemassa. Mikä se oli? Miksikä se sanotaan se, mitä te haette täältä? No niin, tuoksukynttilät. Sitten minä vain en ymmärtää, että mitä te teette keskellä kesää tuoksukynttilöillä, kun kynttilät kuuluu niinku syksyyn ja talveen. Mutta oma on teidän asia tämä. Kyllähän minä hurruttelen menemään tällä autollani vaikka minne. Kohta me päästämme tuonne parkkipaikkaselle.